Vittu aina ampuu sen päähän. Mitä vittua? Tuo osuutetaan Diglellä yhteen mitäs. Miks Masa voiks sä lisätä mut kavereihin? Mulla ois vähän asiaa. Vittu notkea paska, onko vittu löysellä kyllä tulla notketa paskaa vittu. Joo jätkä pitää vittu älä hauku mun puolalaisia vittu. Oi se on puolella vittu satana vittu spede vittu. Vittu en nähnyt vittu minä katoin väärin saatana. Ala pimeä taas. Ei oo. Vittu tuo ei osu meikä. Ai mitä vittu. Vittu kun on kovat frageita oikeesti. Vittu onko top 1 mä sen. Vittu kun ne tuo keskustassa muijat oli niin vittu. Vittu. No vittu sun vikas se on saatana, et se yks vittu oli pissi housussa saatana. Mitä vittu. Vittu sää sen rakoo päälle vittu. Mitä vittu? No kysyit vittu et sä haluut sen sylinen jumalauta vittu sä istut sen rakoo päälle vittu. Ei semmois vittu kestä kukaan vittu siis tuu rakoo päälle. Ihan vittua! Ei vittu oikeesti. Haloo! Oliko Mä en näe mitään, on nyt vittu hiljaa mä vien vihoon. Vittu sinun takia mie vittu kuoli! Mä en nuku vittu pelle. Vittu me itse saatana just on mihikä vittu paska. Kato minä pistän päähän. No vittu kuka syytä vie siihen on. Mä etsin pistä, mikä se on selkää vittu et uskalais morraa vittu. Vittu, katsotaan vittu kukaan moraa saatana napero. Vittu ne mannaskin tulee aina vittu sen merhosta morraa kerrassakin tällaiset vittu nippeet. No vittu kun sä oot niin saatana säälittävän näköinen vittu kylämääkin. Mitä vittua? Vittu mulla on karppu. Semmosen tuuri hedun muhun. Vittu taasko meikä vittu. Eikä kuole vittu kuole sinne. Vittua! Vittu. Jätkä ammu. Vittu katsootko mun näytöstä? Ei vittu. Takana! Oi ja se vittu. Jätkä on. Vittu siellä vaan huijaat minua. Oikeesti vittu. Tuo oli ehkä hienoin mitä mä oon nähnyt saatana. Konsta heitti M4 etteensä, niin Valla se ampui siihen ja ei osunut Konsta. Penhää myökytä. Jep. Niin vitu jännä kun sit toi joka tiistai ja mun sama tyttö tulee vastaan ja mä aina vilauta sille mut ei. Miks ne saa AV? AVP makaa tossa. Vittu mun pää. Vittu. Joko meinaan vittu. Tää on alapimees vittu. Vittu. Tää vittuna tapahtuu. Silmät kierrosika kiinalaispojalla riisiä kerääminen on mitäs. Vittu oikein. Omaa vittu. No sä vittu vinosilmä hiljaa kun et osaa vittu. Sun perses pitäis lukee Made in China vittu kun sä näytät ihan siltä. Vittu kun on iso pää ja 13 varovasta jo. Saat on 3 kyrpää. 3 vittu. Lämpikää. Vittu on paljon sissijuusta ja kitu kyrvässä. Tytöt tykkää. Vittu mulla on vittu sulta saatu jalkasieniä vittu kun se. Mä lainasin kesällä niitä sun vittu Roxy vittu. Morosen. Vittun pääkin vittu. Ja tää kiinnostaa se vittu paskajuuri. Vittu haluut sä vittu päähän. No ei vittu ko kuole valuu vittu. Oota vähän. No, varmaan vedät kun mä oon valoissa vittu tai sit silmissä vaan pimenee. Oikeesti ei vittu tällaiset. Vittu Urban Ninja vittu oot sä joku Urbani legenda. Kuka lähtee meidän kans harkkapeliin vittu? Miten harkkasis? Kuka lähtee? Kuka se oli? Kuka se oli vittu? En minä tunnista.
Tää vittu. Tarviiko joku tero asetta talvikaarna? Voi hakea omaa skausaa. Tää vittu kuse. Ok, mä haen, älkää ampua. Mitä vittua ammutti joku seinän läpi vittu? Tuliks videolle? Tuliks videolle vittu Mitä tuli? vittua te ammut? Itse asiassa Tuli. tuli. Vittu kuolkaa Tuli nyt videolle, vellet vittu. oikeesti. Huome vittu Ei tubbeen. vittu!